Tuusulan työläiskotimuseon kevätkauden näyttelyn avajaisia. Meillä on joka vuosi tämä meidän näyttelyn vaihtuu tämä näyttelyn aihe. Ja tänä vuonna meillä on näyttelyn teemana ollut teollistuvaa Tuusulaa. Tämän puheen pitemmittä puheita mä toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Annan museoamanuensi Jaana Koskerannalle puheenvuoron tässä ja sitten mä toivotan onnea tuleville kukat ja muut. No niin, kiitoksia. Tervetuloa. Joo, kiitoksia. Tehdään nyt sillä tavalla, meitä on varmaan, nyt on aika kiva ilma ulkona, mutta meitä on sillä tavalla sopiva porukka, että mä voisin esitellä ton näyttelyn kuitenkin tuolla sisätiloissa, niin samalla kun puhun, niin saatte katsella kuvia ja muuta sellaista. Mutta sen verran nyt tässä ihan ennen kuin mennään sisään, niin yhteisesti, tai tässä vielä ulkotiloissa, niin tätä näyttelyä oli hurjan kiva tehdä, koska Tuusulan teollisuushistoria on tavattoman mielenkiintoista ja monipuolista. Ja se itse asiassa on vähän niin kuin koko Suomen teollisuushistoria on Tuusulankin teollisuushistorian kautta niin kuin selvitettävissä ja luettavissa. Ihan samanlaiset piirteet täälläkin on kaikki ne teollisuuden kehittymisessä. Mutta tosiaan, jos me tehdään nyt niin, että minä ikään kuin tästä avaan tämän näyttelyn, poistan tämän kauniin rusetin ja mennään sitten tonne sisälle, niin samalla siellä voitte katsella kuvia.